Morjesta vaan, Nallu täällä uuden videon parissa. Ja kuten näette, niin tänään ollaan vähän erilaisemman videon parissa. Crash Team Racing Nitro Fueled peli on vihdoin täällä. Tänäpän oli itse asiassa julkaisupäivä ja nyt mä oon hetken aikaa hiljaa. Teille nämä peliäänet ei valitettavasti kuulu, mutta mulle kuuluu. Joten mä haluan nyt kuunnella tätä ja vähän nostalgisoida. Se oli aika nopea. Ai. Eli tosiaan, tää peli julkaistiin tänä päivänä. Mä kävin hakemassa sen kaupasta heti aamusta. Ja nyt mä olen tässä aamun toiminut, tai tehnyt töitä, että mä saan tänne mun pleikkarin ja OBSn ja Elgatoon ja kaikki yhdistymät, että mä saan tän toimimaan. Mä en valitettavasti saanut tähän pleikkarin ääntä kuulumaan tähän videolle, joten te olette nauttimaan vaan jostain vanhasta tutusta no copyright musiikista. Mutta tosiaan, tää on siis remastered versio Crash Team Racing -nimisestä PlayStation 1 -pelistä. Tätä tuli pelattua nuorena todella paljon ja nyt tuli todellakin tää remasteroitu versio, niin mulla oli pakko ostaa tää ja päästä testaamaan, että onks tää niin hyvä kuin mitä se peli oli silloin. Ja tässä täytyy nämä vetääkin melkoista rallia eteenpäin. Kaiken näköistä, joo, hyvä, joo, ja lisää. Okei, nämä peliäänet on kyllä niin legendaariset, harmi että te ette kuule näitä. Mutta tässä tosiaan. Ajattelin, että mä nyt tuun tekemään yhden videon tästä juhannuksen kunniaksi. Otan vähän ensimakua, tää on siis eka kerta kun mä nyt pelaan tätä. Näette livenä mun ensi reaktio, mutta ei siinä, lähdetään vetämään tästä näin. Täällä on tosiaan tää Nitro Fueled -muoto, joka on niin kuin uudistettu muoto tai sitten on klassinen, ihan niin kuin se perinteinen, mutta mä haluan kyllä kokeilla tätä Nitro Fueled -muotoa. Tämä on medium difficulty. Ja mennään sillä. Eli tässä on sitten meidän karakteri, Crash Bandicoot ja sitten täällä on näitä muitakin hahmoja. Tää oli kyllä varmaan yksi mun suosikeista silloin pienempänä, tää Dr. Neo. Tää oli ihan 5/5 hahmo. Sitten täällä on näitä muita vanhoja tuttuja ja sitten täällä on niin tämmösiä, ketä saa unlokattua tätä peliä pelaamalla. Papu oli kyllä kova. Sitten täällä on vähän uusiakin tuttavuuksia, ketä mä en ainakaan aiemmin muista nähdä, niin tämmönenkin. Nää on just jotain uusia lisäyksiä tähän peliin. Mutta on tää. Mennään Crashilla nyt kuitenkin. Se on nyt kuitenkin se perinteinen. Ja sitten tässä uudessa pelissä on kanssa niin kuin pystyy tuunaamaan autoonsa. Ja, tai tuota kärryä. Ja pystyy jättämään tarroja sinne ja mitä kaikkea. Niin mulla nyt tuli tässä pelin mukana tuli tämmöset tarrat. Niin pistetään tuohon tommonen komea PlayStation-tarra. Koska miksi ei. Ja tätä voisi vähän värjätäkin tätä kärryä. Mutta ei saa oranssia väriä. Ei saada HPK-väriä vielä. Niin ei pistää sitä vielä. Mutta vanhassa pelissä, tai siinä alkuperässä ei tosiaan ollut tällaista vaihtoehtoa tehdä, mutta nyt on ja on kyllä niin näyttää todella hyvältä, mutta miltä tämä peli sitten tuntuu, niin lähdetään testaamaan. Tästä on tosiaan story mode lähtee päälle. Ja mä en tule tosiaan varmaan tästä enempää mitään tekemään, että mä nyt vaan haluan mun ensireaktiot tästä pelistä saada teille ulos, koska mä nyt kuitenkin tulen vielä niin kuin OBS:ää käyttämään niin kuin Xboxin kuvaamiseen, niin mä en halua liikaa niiden asetusten kanssa pelleillä. Jotenka ei nyt varmaan toi niin enempää tästä pelistä tule, mutta ai että, tätä on kyllä odottanut pitkän aikaa tässä tätä peliä ja nyt tää on vihdoin täällä. Pääsee vähän nostalgisoimaan, mutta nyt mä oon taas hetken aikaa hiljaa. Tässä nyt on tämä kuuluisa puhe täältä Mr. Alienilta, joka on niinku tämän pelin pääbossi, ketä vastaan kisataan sitten ihan viimitteeksi. Ja tämä on kyllä hankala, ainakin silloin muistan kun pienempänä pelasin, niin tämä oli hankala tämä loppuvastus, mutta kyllä tämäkin tuli joskus parin kertaa vedettyä läpi tämä peli, että ei siinä.
planeetasta lähdetään kisaamaan tosiaan, ja tässä, no niin, tässä nyt tulee vaan toinen varmaan eka kisa näkymään, minkä mä vedän tässä, mutta tässä tosiaan niin kuin kisataan erilaisia ralleja muita vastaan, ja sitten aina välillä tulee niin kuin boss fightteja, eli kisataan niin kuin jotain vähän hankalempia vastustajia vastaan, ja niillä on sitten niin kuin spesiaalijuttuja, mitä ne tekee siinä kisan aikana, mitkä tekee niistä vähän vaikeampia. Ja sitten kun on tarpeeksi monta isoa bossia päihittänyt, oot käynyt tarpeeksi avaimia ja näin poispäin, niin pääsit tuohon loppukisaan tosiaan, mutta ai että tää vanha soundtrack ja kaikkee. Ai nämä vanhat kentätkin. Hyviä muistoja tulee näistä mieleen. Tää linna, tää on sitten Mr. Neon. Tää oli kyllä yksi mun suosikkikentistä. Tätä mä tykkäsin aina pelata. Toi merirosvo laiva varsinkin tossa. Mä en tiedä, onko se merirosvo laiva, mutta laiva kuitenkin. Ja siinä tämän pelin päähahmo, Crash. Tosiaan Crash on muissakin peleissä tunnettu, mutta tää on niin kuin kaikista Crash-peleistä ollut mulle se ehdoton suosikki. Tästä mä oon tykännyt kaikista eniten. Kyllä. Kisataan tosiaan. Vedetään yksi kisa tähän nyt ja katsotaan, että miten mä suoriudun. En oo siitä alkuperäistä niin kuin Crash Team Racingia pelannut pitkään aikaan, niin katsotaan, että miten tää sujuu. Joo, tosiaan kerätään noita palkintoja ja sitten kanssa kerätään avaimia ja niin poispäin, sitten edetään tässä tarinamuodossa. Katsotaan sitten, miten tää sujuukaan tää. Ujujui, okei, joo. Mä en muista tuota driftaamista niin kuin yhtään. Siinä oli joku, miten se tehdään. Oh, nyt mä muistan. Okei. Okay. Täytyy vähän harjoitella tätä driftaamista. Tää on niin OP siinä vanhassa pelissä. Täytyy vaan koittaa muistaa, että miten tää ihan tarkkaan ottaen tehdä. Joo. Elikkä skipataan tuo, ei tarvitse kuunnella tuota, mutta tosiaan ennen kuin tonne pääsee kisaamaan, niin täytyy kerätä tarpeeksi näitä trofeja, joten mennään kokeilemaan. Mutta vaan yritän kovasti muistaa, että miten tuo driftaus onnistuu. Tämä on melkoista harjoittelua vaan. Ei oikein hirveästi tilaa tässä harjoitella. No mennään tuohon ekan kisaan harjoittelemaan. Siellä tosiaan avainpalkinto ja sitten tommonen CTR-merkki. Lähdetään kokeilemaan. Ja jos tässä gameplay saa mahdollisesti pientä viivettä, niin sekin johtuu vaan siitä, että mä en tuota OBS:ää hirveästi lähde hakkaamaan huonoon kuntoon, koska sit mulla menee kaikki noin Xboxin asetukset vielelle ja ihan ei hirveästi sitä viitti tehdä. Mutta nyt sitten tosiaan ensimmäinen kisa. Crash Crow. Noin on uusi lisäys, noin apinat, noita mä en ainakaan muista sitä alkuperäisestä pelistä, mutta tässä tosiaan nyt sitten meidän lähtöviiva, ja katsotaan nyt sitten, miten tää startti onnistuu. Tää onkin... Joo, saatiin hyvä lentävä lähtö tähän kisaan. Ja tosiaan täällä on tämmösiä bokseja, mistä tulee sitten niin kuin tämmösiä aseita, mitä voi käyttää. Siinä nyt tiputin TNT-laatikon, mutta toi driftaus on sen kun tässä opettelee kunnolla, niin sen avulla pärjää oikeasti todella hyvin. Se on niin OP, vedetäs toi tosta noin. Ja sitten kokeillaan. Joo, siinä onnistui ihan hyvin eka. Kokeillaan uudestaan. Joo, nyt mä muistan. Hyvä. Tää on niin OP:ta. Oho, täältäkin tulee aika kovaa vauhtia, mutta ei mitään haittaa siinä. Eka kierros ollaan selkeästi johdossa. No ihan selkeästi, mutta tuossa on TNT-laatikko ja lisää vauhtia. Kyllä tää tuntuu oikeasti hyvältä tää peli. Aina silloin, kun pelaa näitä remasteroituja pelejä, niin ei tunnu niin kuin läheskään yhtä hyvältä kuin se alkuperäinen, mutta kyllä tää tuntuu hyvältä. Ai että ei olisi pitänyt käyttää tätä. Mut aku saadaan tosta. Ai että tästä on hyötyä. Saadaan vähän vauhtia siitä ja suojaakin. Nyt ollaan karattu kyllä niin selvästi. Ei meitä saada enää millään kiinni. Joo. On taidot edelleen jotenkin hallussa. Selvästikin. Tuohonkin pystyy hyppäämään tuohon pienelle kielekkeelle. Täällä on oikoreittejä niin kuin jokaisessa kartassa oikeastaan niin kuin piilotettuja oikoreittejä, mutta
niihin vaatii vähän vauhtia, että niihin pääsee. Joihinkin pääsee vähän helpommin kyllä, mutta tuohonkin tarvitsee vauhtia vähän kerätä, mutta aika selkeäseen voittoon tässä mennään. Ja sittenkin nämä punaiset TNT-laatikot, voin nyt sen sanoa tähän kisan loppuun, kun otetaan voittoa. Niin tosiaan noi TNT-laatikot, noi punaiset, niin jos sä törmät niitä päin, niin menee sun päälle ja sit sun pitää hyppiä, että se lähtee pois. Jos et sä hypi, niin sä räjähdät ja menetät vähän vauhtia siitä. Mut kyllä tommonen niin kuin hyvä 6 sekunnin voitto toisen olevasta kokosta. Ihan hyvin meni ensimmäiseksi kisaksi kuitenkin. Ja uusi skini saatiin sieltä, mutta mä en vielä sen paremmin niiden kanssa lähde leikkimään ykkössiä ekasta kisasta. Ja nyt kun driftauskin muistuu, niin kyllä tämän storemonen pitäisi vetää ihan luikauksella läpi. Katsotaan vielä, tässä tulee se palkintokoroke, mutta sitä on vissiin vähän muutettu jotenkin. Katsotaan se, että miltä se oikein vielä näyttää. Tässä näin. Vanha musiikki edelleen käytössä ja joo, tätä on vähän tosiaan muutettu, mutta kyllä, siitä niin voitto kotio. Ei ole sama ääninäyttelijä enää tuossa Aku-Akussa, ikävä kyllä. Se viimeinen oli vähän niin kuin synkempi, vähän matalampi se ääni. Joo, Power Slide, se on kyllä niin kuin niin OP tässä pelissä. Näin. Se oli siinä. Ei siinä. Nyt on tuolla niin saatu ensikosketus tähän peliin. Mä lähden varmaan jatkamaan tätä story modea tästä saman tien. En tiedä jaksaako Food Championsia eikä pelata. Tää on kyllä ihan 5/5, mutta ei siinä. Me nähdään ensi kerralla uuden videon parissa. Se olisi morjes.